Ja Ismo kom. Karakter här på. Ja, vi har på en firre nu igen. Ja, bra ställe där borta. Ja, jag har riktningen där också. Det är bara att köra hårt. Ja, visst. Ja, men päästä nyt on muu. Nyt se otti siihen keltaisen tuntunut. Mutta eikö se ollut ulkomainen? Joo, se oli, siinä oli se keltainen, että kulta. Eihän se ollut Jompikumpi kulta. sisämäinenhän se oli. Niin. Eihän se ole, sehän on jäljellä tuo laukasia tuossa. Niin, siinä on siihen. Häh? Ulkomainen vapaa tämä. Ei, joku kauvimainen. Eihän Niin, tässä niin, ole... ulkomainen. Niin tuollainen, joo, sitä mäkin. Se on keltainen ja kullainen. Tarttunut kaislaista jyrkkäkin vaiheessa. Joo. Varmasti tuli siitä verkkojalta tuossa. Voi olla. Repi ylös niitä. Tämä ui mukana tää kala. Joo, niin ne tekee joskus. Haluaa tulla tänne puolelle taas. Joo. Se on otettava tältä puolelle sitten. Koska mulla taas nyt tässä jyppi. Joo, mä siirrän. Mulla on nyt se paino. Ei tässä ole mitään painoa. Nyt vasta alkoi tekemään vasta. Joo. Ihmeellinen kala. Se on hyvä, että se menee justi tuohon oikeaan kohtaan. Joo. Mä oon pannut tänään varmaan, mutta mä sitä vaan... Vähän pitimmälle tää. Se on kohta haavilla tämä. Tämä oikein vielä väsyy. Niin se alkaa potkimaan, kun tulee veneen. Joo, niin se teki, kato. Tuollahan tuo näkyy, komia kala. Kuusenaston lohis oli aina. Nyt se on siinä haavilla. No niin. Tämä on hyvä. Oliko Fetsenä On sää. Siinäkin on joku 7 kiloa pelaa aina. Joo. Saattaa olla 8. Ei kyllä se 7 kiloa. Villi taas. Ei. Sä nyt onkin. Voit ottaa ilman. Ei tullut pieni kala. Oli. Ja siis mukaan. Karakter här på. Ja, det var en vild igen på en 7 kilo tippar vi på. Han går den inte ut. Ja, riktigt fin fisk. Jag får se om jag kan lyckas lura någon här. Ja, det var en guldbomber på utan obryad. Okej, ja, jag kanske får läsa ut några områden. Gör så. Klart ut. Näytähän sun kameraan.
Tämmösen ne pitää olla. Tuossa on yksi vika läpykkä. Yksi liikaa läpykkä. Minkähän takia ne villikalat on tähän tullut? Onhan se kamera kiinni. Sitä ylhäältä päin.